No niin, hei vaan kaikki. Mä ajattelin tehdä tästä videon, koska siis Peliman GTV ja mä teen tästä video siksi, koska tää on yksi mun lempitehtävistä ja eipä mulla muuta. Nauttikaa videosta. Ja tää on mun suosikkitehtävä, tai yksi mun suosikkitehtävistä siksi, koska tässä on paljon ammuskelua ja taka-ajoa, tai siis pitää mennä poliiseilta pakoon ja tässä päästä poliisit haneen ja kaikkea muuta hauskaa. Ammunatienen mä tiedänkin, joten sitä ei tarvii esitellä. Meidän pitää ostaa nyt, vaikka sitä ei luekaan, niin haulikko. Mistä se löytyy tästä? Vähän paukkuja näin ja flashlight pitää ostaa ja eipä mitään muuta tarvitkaan ja muuta takas autolle ja siitä. Kohta se toiminta alkaa sitten, että tulee tähän jotain mielenkiintoa tähän videoon. Ja ajaminen on välillä pikkusen tylsää, mutta se on joissain tehtävissä, aika monissakin tehtävissä hauskaa, mutta pitkät ajomatkat tuppaa olemaan vähän tylsiä. Lyhyet ajomatkat on kiva, ja tämmönen lentäminen on ihan sikakivaa ja veneellä ajaminen on hauskaa ja tässä on paljon hauskoja juttuja tässä pelissä. Jos te haluatte, niin mä voin kuvata lisää näitä storyn tehtäviä tai mä voin kuvata nettiin. Et vastatkaa kommentteihin, kiitos. Ja jos te haluatte minun tekevän netistä videoita, niin kertokaa ihmeessä, että mitä voisin tehdä niitä. Että pelleilenkö vai teenkö tehtäviä vai jotain muuta. Mutta nyt kutsken. Ja niin, kertokaa myös, että katsommeko kaikki kutskenet vai ohitaanko ne. Kumpikin käy minulle, että ihan miten vain te haluatte. Oho, vähän tulee tyyppejä kyllä nyt. Eteenpäin. Lamaräin siinä meneekin jo. Kun se ovi tulee just noin ja näin ja haulikolla just näin. Ladataan välillä ja sitten jatketaan lisää tyyppejä just näin. Eikö nyt mukaan luenneta? Onhan niitä just näin. Yeah. Tässä portaissakin on yksi tyyppi. Kuole! Huhhuh. Miten mä mukaan osunut siihen ekalla? Tää on kans tyyppejä. Lata. Yes. No, kuole. Yes. Ja nyt tulee tämän tehtävän niin kuin vaikein osuus tyyliin. Mutta mä tykkään tästä kovasta, vaikka tää onkin vähän vaikea. Vaihdetaan asetta välillä.
Näin. Mä veikkaan. On siellä kans tyyppi. No niin. Ui, suoja. Missä tää on tyyppejä vielä? Meni piiloon. Voi helvetti. Näin. 3 tähän kytättää. Helvetti hienoa, mutta sehän tuo vaan mielenkiintoa tähän videoon, että se on sinänsä hyvä asia. Poliisihelikopteri. Sitten ei muuta kuin pakoautolle ja nyt ihan helvetin lujaaneen. Pilotti saatiin tiputettu. Tai tapettu. Hitto kun toi valo räikäsee niin, että mä en näe mitään. Voi helvetti. Sanoin. No. Onneksi voi kiipeä ylös. Vitsi kun mä en vieläkään näe mitään, kun tuli saakutin. Helikopteri häikäsee. Nyt jostain ihan helvetin nopeasti auto. Siitä. Kiitos herra. Vanpa vittuun niin. Hei, what the fuck? Ei tulka nopea kyytiin. Mä kuolen muuten. Tulka. Vauhtia. Nonni sit äkkiä aaneen. Ja mä en nyt rupea ampumaan näitä poliiseja, koska tilanne muuttuisi vaan pahemmaksi, niin se ei olisi kovin hyvä asia. Ja nää mun kaverit hoitaa tämän ampumisen mun puolesta, niin ei siinä mitään. Nyt pitää löytää joku ihan helvetin hyvä piilopaikka, että hän saa kytät karistettua kannalta. Helvetti sieltä. Kyllä tässä nyt menis piiloon. Ei tässä ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin kallioille mennä. Ja no täälläkin näyttäisi olevan jonkinlainen piilopaikka. Kaikki käy. Äkkiä kun helikopteri näkee meidät. Piiloon. Vaikka tästä yli. No ei sit voi mennä yli. Voi helvetti. Ei voi olla totta. Voi Jeesus. Uusi auto vaan jostain ihan. No ei me ehkä tarvitakaan uutta autoa. Päästään ehkä näinkin tänne. Toivottavasti. Munpa ne kytät nyt ei tulisi tänne. Pelkäänpä paha, että ne tulee, mutta jes, ne lähti. Haha. Oho, sorry Strange. Ei ollut tarkoitus. No, missä me nyt auto saadaan? No, otetaan vähän tämmönen paskemapuolinen auto, mutta eikä sillä nyt ole niin väliä. No just, vain vittu. Tää auto on nyt mun.
No mikä on nyt lyhyt matka kotiin? Kuten sanoin, tämä on yksi lempitehtävistä ja huomasitte varmaan äsken miksi. Juma. Ja vastaan tulijoiden kaistaa ja lyhtypylvät kumoo ja kaikkea muuta. Ja nyt minä hiljenen, koska kutskene. Olkaa hyvä. No niin, tämänkertainen video oli tässä. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi videossa. Moikka!